Hiitu oli silloin 7-vuotias. Se oli edeltävä kesä ennen kuin alkoi eka luokka ja hän oli ahkera hyppimään trampoliinissa ja sitten hän rupesi valittamaan, että hän ei saa sormiaan suoraksi ja me vanhemmat tietysti ensin luultiin, että kysymyksessä on se, että hän on loukannut ne siellä trampoliinissa. Eikä oltu mitenkään huolissaan ja käytiin ostaa uudet kengät kouluun varten ja tyttö rupesi valittamaan, että ei pysty käyttämään niitä kenkiä, koska jalat on niin hirveän kipeät. Ja sekin sitten selittyi niillä uusilla kengillä ja loppuvaiheessa sitten hän ei suostunut käyttämään mitään muuta kuin kumisaappaita sitä varten, koska ne oli ainoa, mitkä hän pystyi niillä sormilla laittaa jalkaa ja millä hän pystyi kävelemään. Siis mulle ostettiin sitten uudet lenkkarit, kun ajateltiin, että ne on kenkien syytä. Mutta sitten ne uudet lenkkarit ei siis yhtään auttanut, kun mä en saanut mitenkään solmittu kengännauhoja. Siihen mä en jaksanut yhtään tehdä mitään muuta kuin vaan maata ja katsoa telkkaria. Mä en tehnyt yhtään mitään. Mä en jaksanut tehdä yhtään mitään. No ainakin käytiin joka viikko varmaan 2 kertaa verikokeissa ja joka perjantaina niin mulla laitettiin iltapäivää pistos ja siis mulla tuli kauhea kammo siitä. Mä aina pelkäsin melkein sitä perjantaista päivää, kun laitettiin se pistos ja sen jälkeen ei enää kauhean paljon enää tarvittu niitä pistoksia, niin sitten mulla vaihdettiin perjantaisin ihan vaan pillereihin. Aina sunnuntaina mä jaan mun dosettiin sitten aina kaikki lääkkeet ja sitten aina aamulla itse otan ne lääkkeet sieltä. Mutta nyt siis mun sormet toimii tosi hyvin ja mä oon innostunut tosi paljon kutomaan, virkkaamaan ja tällaista käsityötä. Mä oon tehnyt mun nukeille tosi paljon eri vaatteita ihan itse.